Kerro Krissi alkuun, että oliko sulle aina selvää, että ravintolaviiniala on sun juttu? No mulla oli itsestäänselvä asia, että meidän ravintola-alalle sekä mun isä että äiti oli siihen aikaan ravintolassa töissä, kun mä synnyin, ja mä oon viettänyt aikaa puolivuotiaasta lähtien ravintolassa. Niin arkena kuin pyhänä, niin vapaa-aikana kuin työaikanakin, että se on ollut mun elinympäristö koko mun elämäni ajan. Onko jotain, sä oot tehnyt 40 vuotta about tätä alaa? Mä olin 16-vuotias ja siinä Hakaniemessä niin Elanto-sentrumissa aloitin siellä kahvilassa kassan takana, ja sieltä sitten löysin tieni myös keittiön puolelle ja opettelin kantamaan 8-9 lautasta yhtä aikaa. Aina kun oli leikepäivä, niin piti viedä paljon kerralla. Onko se jäänyt niin kuin eniten mieleen, vai onko sun ura-aikana jotain sellaisia tiettyjä merkkipaaluja ja työpaikkoja, jotka ehkä eniten olisi jotenkin tavallaan rakentanut sitä, kuka sä oot tänä päivänä? No ihan varmasti joka ikinen työpaikka, joka ikinen työkaveri ja pomo on antanut mun elämälle ja niin kuin mun rakentanut sitä mun vahvaa mielipidettä siitä, että miten niin kun ravintolassa niin salissa pitäisi työskennellä, niin kaikilta mä oon vienyt jotakin mennessäni, mutta on mulla muutama siellä mieleenpainuva muisto. Omenapuussa tutustuin ensimmäistä kertaa korkkivikaan ja esimies sanoi, että ihan sama mitä mieltä oot sinä tai asiakas viinistä, niin se on tilattu, se maksetaan ja se on niin kuin näin tehdään. Ja mä varastin sen pullon sitten työvuoron päätteeksi, kun asiakas ei sitä juonut, ja vein sen tuonne Markku Ilvestielle Alkoon ja kysyin, mikä homma tämä on. Ja siitä sitten aloin opiskelemaan viiniä, ja toinen oli toi seurahuone, missä sitten löytyi viinikassan takaa tämmöinen mieletön salainen aare. Siellä oli vaikka millaisia viinejä vanhoilta ajoilta, ja niin sain ne sitten omaksi työkseni niin huolehtia niiden myymisestä ja kertoa niistä henkilökunnalle. Ja semmoisia huippukohtia. Sitten on tietysti se oma duunipaikka, jonka teki itse, niin se oli varmaan ehkä se ihani. Sai tehdä mitä haluaa. Ja nyt sekin on tavallaan tullut tiensä päähän ja nyt sitten uusia kuvioihin seuraavaksi, eikö vaan? Joo, kyllä. Uuden edessä ollaan taas. Jännittävää. Sä sanoit tästä korkkiviasta, niin kuvastaako sun mielestä enemmän sitä aikaa, mitä Suomessa elettiin viinikulttuurin parissa, kun sä olit siellä Omenapuussa töissä? Koetko sä, että Suomen viinikulttuuri on paljon muuttunut ja mitkä ne on ehkä ne isoimmat muutokset ollut? No siihen aikaan kukaan ei tiennyt viineistä yhtään mitään työntekijöistä. Asiakkaat tiesi niin kuin hyvin paljon enemmän. Ja se oli lähtökohta oli just tämä näin, että joku oli ostanut ne viinit, hinnoitellut ja painanut ne listalle, ja ne oli siinä 2-3 vuotta ne samat viinit samalla hinnalla, samalla vuosikerralla. Se oli se lähtökohta. Ja ei kukaan tiennyt, että niissä voi olla jotain niin kuin variaatioita, jotain vikoja tai mitään muuta. Se oli kalliilla ostettu ja se henkilökunta ei saanut maistaa niitä. Ei, se oli asiakkaan omaisuutta. Että asiakas oli ihan yksin niiden viinien kanssa. Varmaan aika erilaista tänä päivänä sommeneilla tekee ravintolassa töitä. Niin ei ihan samaa juttua. Miten sä oot sen 40 vuotta plus pitänyt yllä sitä omaa ammattitaitoa? Sen alkuun sä menit alkuun ja rupesit opiskelemaan sitä kautta, mutta ihan niin kuin tähän kuuluisa ala siitä, että se ei koskaan ole valmis. Mitkä on ollut sulle sellaisia tapoja ylläpitää sitä ammattitaitoa ja osaamista? Maahantuojat. Niiden kanssa yhteistyötä pääsee maistelemaan, ne tulee maistattaa. Sieltä niin kun oppii tosi paljon ja sitä oppia, niin sieltä tulikin yleensä niin parhaiten niihin aikoihin. Rickardin kirjasto oli mulle toinen koti. Siellä mä opettelin kaikki maaperät, ensin mitä ne on englanniksi, mitä se tarkoittaa suomeksi, mitä ne pitää sisällään ja kaikkea tämmöistä. Sitten tuli netti ja vähän kouluissakin pieniä kursseja ja tämmöisiä, mistä on rakentanut niin Suomessa kuin ulkomailla, mutta suurin mun mielestä on ollut kilpaileminen. Se, että kun on tämmöinen kädellä tekijä ja jaksa lukea koko ajan niitä kirjoja, niin se, että sä pääset kilpailemaan, sä pakotat itsesi vähän lukemaan siihen ja opettelemaan, missä nyt mennään, ja tapaat niitä muita sommeliereja ja kuulet niiltä, että mistä niin kuin mennään ja mitä tapahtuu. Ja sitten tietysti viinitalovierailut. Matkustaminen, tutustuu, miten tehdään viiniä ja miten se muuttuu. Onko jotain, minkä sä jotenkin opit tai ymmärsit paljon myöhemmin, kun sä olisit halunnut? Mä oon sitä mieltä, että ihminen oppii ymmärtämään asioita sitten vasta, kun hän on valmis siihen.
niin turha yrittää niin kuin liian nopeasti niin, ymmärtää asioita. Sä tarvitset tietynlaisia kokemuksia, jotta sä käsität, että miksi tiettyjä asioita tehdään. En tiedä, saako sinulta etukäteen paljastaa, että mitä sulla on lähitulevaisuudessa ehkä tulossa? Saa paljastaa, joo. Eli sä oot tekemässä siis kirjaa? Joo, kyllä. Mä kirjoitan kirjaa. Mä oon itse asiassa kirjoittanut sitä varmaan joku 10 vuotta ja niin nyt se alkaa olemaan niin sanotusti niin kuin jo sisällöltään täynnä ja valmis. Ja niin nyt vaan pitäisi löytää sitten kustantaja ja niin tyttäreni on alkanut sen kuvittamisen ja ehkä mä saan vielä sen valmiiksi tässä näin ihan lähitulevaisuudessa. No kerro vielä se teema. Silloin työnimenä niin kuin täydellinen lasi viiniä ja sen on tarkoituksena niin tulla oppikirjaksi kouluihin ja sitten niin käsikirjaksi niin ravintoloihin ja kertoa, että miten sitä viiniä ostetaan ja miten sitä myydään, niitä työvälineitä, että miten saadaan viinit kiertämään, miten jutellaan asiakkaiden kanssa ja miten hinnoitellaan. Niin kuin huomatte, niin siinä on 4 lasia viiniä kaadettu teille eteen. Niitä voi ihan vapaasti tässä maistella. Käydään niitä myöskin läpi tuossa sitten pikkuhiljaa. Otetaan tuo eka viini. Kristiina on siis valinnut nämä kaikki 4 viiniä. Ja pieni briefi oli vaan, että mielellään viinitien valikoimista. Mutta se oli oikeastaan se ainoa kriteeri. Miten sä päädyit tuohon Filippa-Paton kuoviiniin? Mun mielestä niin se, mitä kaadetaan asiakkaalle, pitää olla persoonallinen valinta niin siihen ravintolaan kuin sulle itsellesikin ja tuoda uusia kokemuksia. Kaikkein parasta on se, että jos sulla on yksi semmoinen luottotuote siellä, minkä sä voit niin kuin aina ylpeänä viedä sille asiakkaalle, niin mielestäni tämä oli jännittävä ja erilainen se, että kaikkien prosekkojen, kavojen ja champagneiden jälkeen niin viedään asiakkaalle Portugalista jotakin. Mielenkiintoiset rypäleet ja erittäin mielenkiintoinen tuottaja, jonka takaa löytyy paljon ihastuttavia tarinoita. Plus sitten tämä raikkaus ja tämä puhtaus, mikä tässä on, tämä tuoksu, mikä tähän nenään tulee, niin sehän vaan saa iloiselle tuulelle. Ja sitten se on vielä mukavasti, ei ihan hirvittävän hapokas, vaan kun ajattelee, että on ihmisellä kauhean nälkä siinä kohtaa, niin tuote, jossa on vähän pyöräyttä myöskin ja paljon makua. Sanoit noista tarinoista, niin onko sulle tärkeää tietää, kuka sen viinin on tehnyt ja mikä se tarina siellä taustalla on, vai onko tärkeämpää ne faktat viinistä? No, mä en ole koskaan tykännyt kertoa asiakkaille hapoista ja hedelmistä ja puhumattakaan tannineista, saatika rypälelajikkeista, jos sen sitten ihan erikseen siitä itse kysyy. Kyllä mä niin kuin mieluummin kerron nuoresta naisesta, jonka aviomies on sommelieri ja he yhdessä sitten luo tämä nyt 5. sukupolvessa niin sanotusti perintöä siellä tuottaa ja sitten kertoo niistä kauniista maisemista, että mistä se on sen luonteensa saanut se tuote. Ne on paljon mielenkiintoisimmia ja niitä ihmiset jaksaa kuunnella. Et kun sinne ladellaan pitkä rivi erilaisia rypälälajikkeita, niin muistan parikin tilannetta. Itse asiassa Seestä olin siellä sommelierinä töissä ja kerroin pitkän litaniaa jostain viinistä ja sitten asiakas kysyi lopuksi, että onko tämä punainen vai valkoinen. Niin se oli ehkä itselle semmoinen opetus, että niin, ei ole ehkä pakko puhua vaan sit teknisyydestä. Puhutaan vaan aikaan noista viinilistoista. Mä luulen, että me molemmat ymmärretään tai jotenkin ajatellaan asiasta samalla lailla, että viinilistahan on niin kuin ravintolan jotenkin se lisäarvon tuoja ja myös sen kannattavuuden tae, mutta totta kai myös sitten se identiteetti. Miten sä niin kuin koet viinilistan ja miten sä oot lähtenyt viinilistoja rakentamaan erilaisiin ravintoloihin, missä olet ollut töissä? No, viinilista ensinnäkin niin se on sun tärkein työkalu. Se ei ole vaan lista, jonka sä annat asiakkaalle ja jätät hänet yksin sen kanssa, vaan se on sun tärkein työkalu ja se on sun kollegoiden työkalu, eli he tietää, mitä siellä valikoimassa on ja se muistuttaa myös kaikista niistä tuotteista, mitä on valikoimassa. Sen takia sen pitää olla ajan tasalla koko ajan ja siellä pitää olla oikeat vuosikerrat ja siellä pitää olla se informatiivisuus. Eli periaatteessa kun lukee sen viinin nimen siitä, niin sä tiedät jo millainen viini se on, mistä se tulee, minkälainen se on luonteeltaan. Toki perusasiakas ei sitä kässää, mutta niin kuin nimenomaan niin kuin työntekijän näkökulmasta. Sinne voi myös koodailla kaikenlaisia juttuja, että mistä kaapista löytyy se ja se viini, miltä hyllyltä se löytyy. Eli kuka tahansa
sun työkavereista voi mennä se viinilistan kanssa sinne viinikellariin ja hakee A-rivin ja sieltä 3. tason ja löytää sieltä juuri sen tuotteen, mikä tarvitaan, eikä sitten kuluteta aikaa siihen, että missähän toi nyt on sitten, etenkin jos on iso valikoima. Viinilistassa voi lukea ihan vaan vaikka Chardonnay ja hinta, Merlot ja hinta, mutta siellä on joku kuitenkin taustalla tehnyt sen viinilistan niin, että se istuu sen asiakkaan käteen, joka tulee sinne ravintolaan. Et se, miltä se näyttää asiakkaalle, voi olla ihan erilainen, miltä se näyttää sulle niin työvälineenä. Ja koetko sä nytkin, varsinkin kun mennään vähän tämmöiseen taantuma-aikaan tai taloudellisesti haastavimpiin aikoihin, niin koetko sä, että viinilistan kuuluu elää myös sen mukana? Että olisiko nyt esimerkiksi, jos ihmiset kuluttaa vähemmän vaikka ravintoloissa viiniin, niin sitten viinin hinnoittelussakin voisi olla ehkä jotain semmoista niin kuin reflektivintaa siihen, mitä muuten maailmassa tapahtuu. Elääkö viinilista niin kuin suhdanteiden mukana? Aika harvoin mä oon nähnyt, että siellä niin kuin tarkoituksenmukaisesti niin laitetaan niitä tuotteita siihen, mutta niin sen mä oon huomannut, että asiakkaat valitsee eri lailla, kun on tämmöinen tilanne. Ja tietysti se, että mitä maailmalla tapahtuu, niin se pitää näkyä siellä viinilistalla. Toisaalta toiset ravintolat on myös paikka, missä unohtaa, eli sitten voi hetken elää luksuksessa myöskin. En mä lähtisi niin kuin vaihtaa klassista ranskalaista viinilistaa niin nopeasti chileläisiin halpaviineihin, niin on suhdanne sellainen. Mutta se, mitä se kaipaa niinä hetkinä, niin on myös tämmöisiä tuttuja, tämmöisiä niin kuin luotettavia ja kuluttajalle tuttuja nimikkeitä. Miten sitten, onko viinilista, sanoin, että viinilista muuttuu myöskin sen ympäröivän maailman mukaan, mutta voiko viinilista myöskin luoda sitä ympäröivää maailmaa? Voiko viinilistalla luoda uusia trendejä esimerkiksi? No mä näen, että trendinluojat on enemmän tuottajat ja mitä siellä markkinoinnin puolella tulee, mutta sitten taas niin me ollaan ne, jotka kertoo sitten niistä ja niin kuin jakelee sen tiedot, niin että ihmiset tietää, että mitkä trendit nyt on kyseessä. Jotkut ravintolat tietysti ja sommelierit niin luo uusia trendejä kanssa, mutta kyllä nekin on sen trendin jostain poiminut ensin yleensä. Mutta viinilista trendisyys voi olla myöskin sen ulkoasu. Yhdessä vaiheessa kaikilla oli pädejä esimerkiksi. Siellä oltiin kyllä ravintolassa niitä trendin tekijöitä. Niin, QR-koodit oli sääntynyt varsinkin nyt korona-aikana, että ei ole enää sitä paperia, joka kiertää käsistä toisiin. Ja myöskin siinä on tietynlainen semmoinen niin kestävän kehityksen ajattelu, että ei tulosteta niin paljon myöskään sitä paperia, joka menee sitten mukaan, kun pullo myydään loppuun. Kyllä. Ja puhutaan sitten sommelierin roolista. Mikä sun mielestä, puhutaan eka ravintoloitsijan näkökulmasta, mikä on sommelierin arvo ravintoloitsijalle? No tällä hetkellä ne ei taju sen päälle kyllä yhtään mitään monessakaan paikkaa, niin siinä on opinpaikka heillekin, mutta sommelieri on taloudelle, ravintolan taloudelle erittäin tärkeä. Ja sille liikeidealle, eli että se tuote siellä on sen liikeidean mukainen, että siellä on joku ihminen oikeasti, joka miettii, että valitaan kohderyhmälle sopivia tuotteita, jonka jälkeen ne on helppo myydä. Sommelier myöskin hinnoittelee ne tuotteet sillä lailla, että siellä jää sitä kassavirtaa ja sitä tulee reippaasti sinne. Sommelier opettaa kollegansa myymään niitä viinejä ja saa kierron aikaiseksi sitä kautta ja on sillä myöskin taloudellinen. Että tosi tärkeä henkilö. Jos katsotaan varastoarvoja, niin se kallein varasto on siellä alkoholissa. Ja se, että jos se on kenen tahansa kädessä, niin se ei kyllä tuota rahaa siinä kohtaa. Niin jokaisen pitäisi ymmärtää sen, että pienimmälläänkin se on jopa 10 000, siitä lähdetään, joissain se on sitten jopa 1 000 000 tai enemmänkin, niin se kun muutetaan rahaksi sitten myynnissä, niin siinä voi menettää monta euroa välistä. Tuollaisen pienen kritiikin sivalluksen tuossa ravintoloitsijalle annoin, niin olisiko sinulla ratkaisua siihen, että miten me saadaan ravintoloitsijat ymmärtämään sommelierin arvon paremmin tänä päivänä? Se on ehkä meidän itsemme niin kuin markkinoitava, tuotava enemmän esille sitä ammattitaitoa. Ei jäädä niin paljon katsomaan siihen sommelier-nimikkeeseen, vaan puhuttaisiin niistä viiniasiantuntijoista ja salin osaamisesta ja salin ammattitaidosta. Ja sehän lähtee sitten sieltä koulusta. Ja siellä on toinen sivallus, jonka mä voin tehdä aika silleen niin kuin reppaan tahtiin 2 eri suuntaan. Ja siellä mä sitten mun kirjallakin yrittäisin päästä kouluihin sisälle, että ymmärretään, että ne, jotka on salissa, niin ne ei ole lautasen kantajia, ne on myyjiä. Ne on tärkein voimavara, joka tuottaa sitä rahaa ja saa ihmiset tulee uudelleen ja ostaa enemmän ja enemmän.
No mikä se on sitten sommelierin arvo asiakkaalle? Asiakkaalle se tuo tietynlaista niin kuin luottoa, että joku on ihan oikeasti miettinyt, että ei olla vaan ostettu halvinta ja myydään se kalleimmalla. Ja luotto myös siihen, että hän voi kysyä joltakin apua, kun hän ei ymmärrä niiden nimikkeiden päälle. Ja sitten kun vielä siinä tämmöinen illan mittaan syntyy tämmöinen uusi ystävyyssuhde tähän sommelieriin, niin, niin hän voi kysellä enemmän ja oppia enemmän. Ja tätä kautta sitten sommelier pystyy vaikuttamaan enemmän parempaan maailmaan ja parempaan viinikulttuuriin sitten. Tuossa aiemmin mainitsit tuon yhteistyön maahantuojien kanssa ja sen, että olet päässyt vaikka viinimatkoille ja oppinut sitä kautta viinistä ja nähnyt paljon erilaisia viinitiloja, niin koet sä, että se yhteistyön määrä on riittävä, vai pitäisikö sitä yhteistyötä olla enemmän? Osahan toki haluaa olla hyvinkin niin kuin itsenäisiä ja vaan soittaa itseltä just se, mitä haluaa, mutta koetko sä, että voisi olla mahdollisuuksia enemmänkin semmoiseen synergiaan maahantuojien ja sommelierin välillä? Ehdottomasti. Maahantuoja on sommelierin ehkä tärkein kumppani siinä ja saa sitä kautta kaikki uutuudet tietoonsa ja paljon informaatiota. Toki maahantuojakin on paljon erilaisia, että kaikilla ei ole Heidiä töissä siellä, joka pystyy antaa vastauksen mihin tahansa. Monet maahantuojat ei edes tunne asiakasta, ne vaan tulee sinne ja tuo jotain, että ne ei ole niin kuin tutustunut omaan asiakkaaseen, että niin kuin tämmöisiäkin tapauksia on, mutta kyllä enemmänkin voisi olla niitä koulutuksia, auttaa sen henkilökunnan koulutuksen kanssa ja maistuttamisessa ja lähettelee niitä ympäri maailman tutustumaan eri taloihin. Se on tosi tärkeää, että pääsee sinne katsomaan ja hiplaamaan niitä rypäleitäkin. No sitten toi sommelierin titteli, jossain vaiheessa tuntuu, että toki se on vierasperäinen sana suomen kielessä, niin jossain vaiheessa tuntuu, että se vähän ajateltiin niin kuin viiniasiantuntija yhtä kuin sommelier. Mekin ollaan tästä paljon keskusteltu, että sommelierhan on nimenomaan viiniasiantuntija, joka työskentelee ravintolassa, viinitarjoilija. Miten sä näet, että sommelieri tavallaan, että koetko vielä edelleenkin sitä, että nimeä jotenkin ehkä käyttää väärin tai sitä ammattititteliä käyttää väärin, ja miten sun mielestä eroaa muunlaisesta viinivaikuttajasta tai viinikirjoittajasta tai bloggarista? Mun ensimmäinen sommelierin nimikkeellä toimiminen oli tuolla interkontinentaalisessa Galateiassa ja siellä sitten ranskalainen herrasmies, joka oli töissä sielläkin, Bui, jos joku tuntee tämmöisen nimen, niin sanoi mulle, kun paitsi että mä olin sommelieri ja hoidin sen viinipuolen, niin mä hoidin myös sen kassan sitten, niin sanoi, että yksikään itsensä arvostava sommelieri ei koske rahaan. Vaan sinne viinikaappiin. Se oli aika hurjaa, mutta siis asiat muuttuu, tilanteet muuttuu ja kehittyy ja pitää nähdä avarasti. Ja sommelier on ihminen, jonka erityisosaaminen viinin tietämyksen lisäksi on sen viinin ja ruoan yhdistäminen. Ja sitä työtähän voi tehdä ihan missä vaan marketissa. Minusta olisi ihan mieletöntä nähdä Alkon kaupoissa niin sommelierejä töissä, jotka kertoo oikeasti, mitkä toimii. Ei puhuta enää kuhasta ja Sauvignon Blancista, vaan puhutaan siitä ihmisestä, millaisesta ruokaa hän tekee ja mitä hän tekee siitä kuhasta. Ja hänen kotiin sopii ehkä paremmin joku täysin muu erilainen viini. Ja tavallisissa kaupoissa yritykset, joilla on paljon ulkomaalaisia vieraita, niin voisi ihan hyvin olla sommelieri heillä töissä, joka huolehtii siitä viinivalikoimasta, mitä niin kuin tarjoillaan vieraille, tärkeille vieraille. Mun mielestä sommelier voi olla töissä ihan missä vaan, mutta hänen erityisosaaminen on myyminen, varastoiminen ja viinin ja ruoan yhdistäminen. Sulla on tapana valita vähän ehkä semmoisia valtavirrasta poikkeavia viinejä, niin tällä aasinsillalla mennään tuohon toiseen kakkosviiniin, joka on portugalilainen Julgina Kelmanin Encruzado. Miksi sä valitsit tämän viinin? No just sen takia, että mä haluan valita niitä viinejä, jotka ei ole parasvaloissa aina koko ajan ja luoda kokemuksia niille asiakkaille. Jotenkin kamalan tylsää aina kaataa sitä Rieslingiä ja aina kaataa sitä Chardonnayta ja tälleen, ja niitä voi mennä hakemaan sieltä asiakkaat niin Alkosta tai ulkomaalta tai laivalta tai mistä tahansa ne nyt sitten on meillä valitettavasti, niin nämä laivayhtiöt ja Alko määrittelee vähän sen, että mitä ne saa juoda, että se on ne valikoima sellainen, että Chile. Nyt siellä on tullut paljon portugalilaisia
jos niin kuin ajatellaan niin kuin jotain erinomaista burgundia, niin tämähän on vaihtoehto siihen, mielenkiintoinen asia. Ja sen lisäksi me myös huolehditaan siitä, että Portugalin alkuperäislajikkeet niin pysyy hengissä, että niitä käytetään, niin niitä pitäisi käyttää paljon enemmän tämmöisiä tuotteita ja vähän vaikeamman kautta valita se viini. Eli koetko, että sommelierilla on tavallaan vastuu myös sen niin kuin, no vaikka just monimuotoisuudessa, että kaikki ei mene siihen yhteen samanlaiseen viinityyliin, vaan pitää sitä kirjoa yllä ja muutenkin olla niin kuin, viedä viinikulttuuria eteenpäin. Joo, ehdottomasti kyllä. Ja etenkin viinipaketeissa, niin siinä on niin kuin todellinen mahdollisuus viedä ihminen ympäri maailmaan. Mä oon istunut Michelin tähtiravintolassa, jossa niin kuin 9 viinistä niin 7 oli Rieslingiä, niin silloin mä päätin, että tämä ei toistu mun elämässä ja mun käden kautta enää ikinä. Se on vastuu kertoa siitä, niin, että mitkä on ympäristöystävällisiä ja sille alueelle tärkeitä asioita. No sitten jos mietitään niitä viinisuositusten tekemistä ja listojen tekemistä, niin millä niin ihan konkreettisia tapoja, millä sitten sä lähdet tekemään sitä? Et mietitkö sä niin oman maan kautta vai mietitkö sä enemmän sen asiakkaan maan kautta? Sä puhuit tuosta ekasta viinistä, että ei ole liian hapokas, siinä aika runsasta paahteisuuttakin ja siinä vaiheessa kun ihminen nauttii sen todennäköisesti aperitiiviä ja hänellä on vähän nälkä, niin hän saa tuosta tavallaan sen tietynlaisen ruokaisuuden jo. Niin miten sä lähdet niin rakentamaan? Mietitkö sä niin omia mieltymyksiä vai mahdollisesti sen asiakkaan mieltymyksiä? No silloin kun mä oon toiselle työssä, niin ei voi ihan tehdä niitä täysin omia ratkaisuja. Seessähän juotiin niin kuin pelkästään mun lemppariviinejä. Oli siellä vähän jotain muutakin, jotka niin kuin trendit vaati niin sanotusti. Olin aamulehdessä lukenut just jotain, että on pakko saada kun ihmiset kysyy kuitenkin heti seuraavaksi sitä. Mutta kyllä mä lähden siitä, että sen asiakkaan kokemus on siellä ravintolassa positiivinen. Ja mä mietin sitä tilannetta, miksi hän tulee sinne, mitä hän haluaa kokea ja maistaa. Ja tiedän sen, että miltä se tuntuu, kun vatsassa kurni ei ole viikkoon syönyt, kun nyt tullaan ravintolaan syömään, niin ei voi niin kuin liian terävää siihen kaataa. Nyt tarvii kuitenkin muistaa, että 10% asiakkaista on yleensä hyvin erilaisia, että kyllä mulla sitten löytyy se vaihtoehtokin siellä, että millä aloittaa. Ja sitten se, että se menyn rakenne on, niin kuin viinipaketin rakenne on sellainen, että se on monimuotoinen ja antaa kokemuksia. Niin pitäähän se viinilistan vastata sen ravintolan konseptia ja myöskin sitä keittiötä. Nimenomaan joo. Se tarvii muistaa koko ajan, missä me ollaan töissä, mikä meillä on ideologia ja mikä meillä on liikeidea, kuka meillä on kohderyhmänä. Miten sitten hinnoittelu ja hintapisteet, onko sulla siitä sanottavaa, miten sä koet? Onko sulla tiettyjä tapoja, mitkä on osoittautunut parhaimmaksi tavaksi vai miten sä suhtaudut hinnoitteluun ylipäänsä? No mähän teen väärin tämän homman tietysti, koska mä oon lähtenyt vähän tämmöiseen mutuhinnoitteluun ainakin tuossa sen kohdalla. Tietyssä vaiheessa sä opit näkemään jo, että mitä sulla niin kuin liikkuu. Jos sulla on täysvalta siihen viinivarastoon, niin sä voit ajatella, että mikä niin kuin kokonaisuudesta jää sinne viivan alle. Mutta samalla myös muistaa, että prosenteilla ei makseta yhtäkään laskua, vaan sulla pitää olla ihan oikeasti sitä konkreettista niin kuin rahavirtaa. Et se 6 euron pullo 7 tai 3-kertaisella katteella, niin se antaa kuitenkin vain sen 12 euroa käteen sulle, kun sitten taas 16 euron pullo niin antaa sen 32 euroa sulle käteen. Niin tämmöisiä ratkaisuja. Sitten miettii just se, että mitkä viinit sulla liikkuu, mitkä sä pushaat, kuinka paljon siellä on sitä prosenttia, että vähän näyttää kuitenkin prosentti hyvältä, mutta samalla, että siellä on koko ajan se raha myöskin, ajatuksen se konkreettinen niin kuin euro. Niin se tasapaino siitä kokonaisuudesta, mikä on nykyään helppoa, koska ei ole enää sitä talonviiniä, vaan sä voit myydä joka päivä eri talonviiniä. No miten sitten niin sommelien rooli, erityisesti jos puhutaan arvoviineistä? Monesti tuntuu, että unohdetaan se, että sommelier on myyjä. Niin miten sulla on ollut vähän erilainen tapa hinnoitella vaikka just niin kuin vähän kalliimpia premium-viinejä vaikka CS? Niin miten sä näet sen sommelien roolin siinä, kun puhutaan niin sanotusti kellariviineistä? Yksi ensimmäisiä lauseita, mitä mä tässä ammatissa opin, niin oli, että perfect choice, wonderful, it suits everything. Eli kun se asiakas valkkaa sieltä kalliimmasta premium-luokasta, niin sehän toimii ihan miten päin tahansa. Vaikka joutuisi mennä keittiöön sit sanomaan, että laita vähän enemmän suolaa tai tee jotain muuta, niin se on aina täydellinen valinta. Sitä ei käydä ikinä arvostelemaan.
Ja totta kai se toimii, koska teillähän on listalla pelkästään hyviä tuotteita. Ihan sama, onko ne halpoja tai kalliita. Mutta Suomessa se on vähän hankalempaa ja meidän hinnoittelu on vähän liikaa ja monasti niin kertoimilla niin se viini ei ole enää sen rahan arvoinen. Niin mä lähdin seessä tähän huutokauppasysteemiin, eli mä ilmoitin asiakkaalle hinnan, millä mä oon ostanut viinin. Ja hän sai sitten kertoa mulle, että mihin hintaan hän on valmis ostamaan sen. No, mulla oli siellä sitten tiettyjä rajoja, 20, 50, mitä siitä niin kuin vähiten piti saada. Ja ne oli tämmöisiä hyvin reunatuotteita, eli ne ei vaikuttanut millään lailla katteeseen, kun niitä meni, niin ei haitannut, vaikka ei niistä sitten saanut. Mutta aika pitkään ne aina istui siellä kellarissa, niin sitten kun se tuli se raha, niin se oli jo kuolettunut se ostohinta, niin sitten sieltä tuli semmoinen pumpsi aina. Niin, että se tavallaan niin läpinäkyvämpää sitten asiakkaallekin. Joo. Sehän on ehkä vähän Suomessa ollut silleen jotenkin hämärää, tai kun meillä on ollut niin selkeästi se, että koti ostaa yhdestä osoitteesta ja sitten on ravintolat, kun sitten taas miettii maailmalla, niin pienet viinikaupat myy ihan samanlaisia tuotteita kuin ravintoloissa. Että se, tavallaan ehkä se rajapinta siellä on ollut vähän erilainen kuin meillä, ja sellaista korona-aikana varmaan Suomessakin se rajapinta vähän rupesi niin kuin häilymään, koska ainakin meidän kaltaiset maahantuojat rupesivat laittamaan paljon viinejä myöskin niin Alkon tilausvalikoimaan, koska ei ollut mitään mihin muualle myydä. Niin koetko sä, että siinä on jonkinnäköinen niin kuin ristiriita, että asiakas saattaa tietää vaikka, mitä se viini saattaa maksaa kaupassa, että hän voisi maksaa samasta pullosta samaa hintaa tai kalliimpaa hintaa ravintolassa kuin mitä hän voisi kotona nauttia? Ei ollenkaan. Päinvastoin se läpinäkyvyys ja että se tuote löytyy sieltä Alkosta, niin on usein tosi kiva sille asiakkaalle ja siinä tilanteessa. Sen verran pitää olla ylpeyttä siitä omasta työstä ja opiskelusta ja se, että se ravintola on siistiä ja sulla on tietyt lasit siellä ja muuta tämmöistä, että sä pystyt perustelemaan sen hinnan siinä, riippumatta siitä, mitä somessa puhutaan tai mielipidesivuilla puhutaan, niin se on niin harhaan johtavaa. Mutta kun sä pääset sen asiakkaan kanssa puhumaan siitä asiasta, niin ne ottaa sen kyllä ihan ymmärryksenä vastaan. On jokunen ravintola, jolla ei ihan oikeasti pysty selittämään niitä kertoimia, mutta olkoon se oma tarinansa. No miten sitten, sullakin on varmasti vuosikymmenten aikana tullut tosi paljon kanta-asiakkaita. Miten sä oot rakentanut sitä tietynlaista luottamussuhdetta asiakkaaseen, että on seurannut sua eri ravintolasta toiseen? Se onkin jännittävä asia, koska osa niistä seuraa tosi tarkkaan ja muistaa joka ikisen viinin, jonka mä oon niille suositellut ja mä en muista niitä puoliakaan. Ja sitten ne saattaa tulla silleen, että niin silloin 7 vuotta sitten niin kaadoit tätä samaa viiniä, että mikähän se vuosikerta oli silloin, niin naps. niin paljon ihmisiä, niin paljon viinejä, mutta ne on vaan se, että mä oon onnistunut kaatamaan niille aina tasokkaan, laadukkaan viinin ja niin usein kuin mahdollista niin uuden viinin, niin sitten ne on seurannut aina ravintolasta ravintolaan. Eli sitten se vaan pitää parilla ekalla kerralla onnistua ja sen jälkeen luottamus on siinä. Kyllä, joo. Ja niitä pitää kehua hirveän paljon. Viinejä vai asiakkaita? Asiakkaita. Kerro sun suhtautumisesta roseviiniin. Meillä on 3. lasissa roseviini. Joo, mulla on tämmöinen erityisrakkaussuhde roseviineihin. Mä tykkään niistä ihan hirveästi ja mä oon koko urani aikana vihannut sitä tapaa, millä niistä saa lukea kesäviineinä ja alkoi tuo isoin otsikoin esille, että kevät tulee ja roseviinit tulee ja annetaan niille tämmöinen sesonki, ettei niitä muuten voisi käyttää ja että ne olisi joku kompromissi ja päästään kesäruokiin, niin sitten voidaan juoda näitä tämmöisiä heleitä, kepeitä juomia. Roseviini mun mielestä parhaimmillaan on kuin valkoviini. Se on raikas, se on rakenteelta intensiivinen ja se on kestävä siellä suussa ja se on hyvin tehty ja se on tehty nimenomaan roseviiniksi. Se ei ole mikään tämmöinen ylimääräinen tuote. Väriskaala voi olla ihan mikä tahansa ja monta kertaa ehdotankin, että niin laittakaa silmät kiinni, kun te maistatte roseviiniä, koska ihminen on niin visuaalinen ja se alkaa heti luomaan tietynlaisia assosiaatioita tuosta väristä. Ja yksi siellä on esimerkiksi persikka, sitähän ei vaan roseviinissä mun mielestä ole, vaan mietitään niin kuin esimerkiksi tässäkin, niin meillä on Sangiovese, ja mietitte sitä niin kuin Sangioveseä itsessään, että millaisia aromeita on, niin tämähän on vaan valkoviini, jossa on Sangiovesen aromit herkkinä siellä esillä.
Siellä on ruusua myöskin ja kuivattuja yrttejä ja tämmöisiä, mun mielestä se lähestyminen roséviiniin pitäisi olla täysin erilainen. Ja sitten on paljon ruokia, joissa valkoviini on yksinkertaisesti vaan liian terävä, liian yksioikoinen ja punaviini sitten liian heavy, niin sitten valitaan se rosé sieltä, niin päästään paljon lähemmäksi. Ja myös raaka liha ja roséviini, kaali ja roséviini, ne vaan niin kuin rakastaa toisiaan eri muodoissa. Ja sulla on viinipaketeissa myöskin tammikuussa roseita? Joo, mulla on melkein aina viinipaketissa roséviini, kyllä. Ja juotin nyt viikonloppunakin 300 erittäin vaativalle kulinaristille niin roséviiniä, jos se ikähaarukka oli sellainen, että ei roseita ikinä lasiin. Mutta hyvin ne joissa. Loistavaa, täytyy haastaa edelleen. No puhutaan sitten vielä vähän ravintolatyöstä. Osaatko sanoa, että mistä se johtuu, että aika moni jossain vaiheessa ravintolassa uraa tehnyt vaihtaa ravintolatyöstä johonkin muualle? Ehkä jopa kokonaan eri alalle. Onhan tämä fyysisesti raskasta. Mä oon itse kokenut, mä oon aamuuninen, että mikään ei ole sen parempaa kuin ravintola-ala. Mä saan nukkua aamulla pitkään ja 3 lastakin on tässä välissä pyöräyttänyt ja mikä ei ollut sen ihanempaa kuin viettää ne aamupäivät lasten kanssa, kun ne on vielä hyvän tuulisia ja reippaita. Ja sitten kun ne rupesi kiukuttelemaan, niin mä lähdin töihin ja annoin ne isälle. Ja sitten se, että kaikki nämä perhehelvetit sai käydä läpi silloin, kun siellä ei ollut muita ihmisiä, niin se on ollut paras ratkaisu mulle kokonaisuudessa. Mutta onhan se ympäristönä ilkeä, tosi ilkeä. Avaa vähän. Se huumori voi olla vähän silleen heviä ja sitten on luotu semmoinen mielikuva, että siellä pitää potkia ihmisiä eteenpäin ja tosi usein nimenomaan salityöntekijät heitetään vähän susille ja jätetään ne sinne. Et koulussa ei opeteta sitä palvelun psykologiaa ja ei anneta resursseja ja työvälineitä siihen, että kun asiakas palaa asiaan niin positiivisesti kuin negatiivisesti, että miten se käsitellään ilman, että se menee iholle. Ja sitten niin ihan sama, miten sä käsittelet sen, niin sitten se pomo sieltä antaa sitten huonoa palautetta. Niin tämä tämmöinen yhteisöllisyys, tuki, arvostus, kunnioitus keskenään niin on ollut vähän silleen hakoteillä. Että onneksi nyt on keittiö ja sali lähentynyt, että ei tule enää kirosanoja sieltä keittiön puolelta, kun menee sille puolelle, vaan niin sieltä jopa vastataan. Niin, tämmöinen pärjäämisen kulttuuri on ollut aika vahva. Mitä se voisi sitten käytännössä tulevaisuudessa olla, että se olisi kestävämpi työyhteisö tai työpaikka? No tietysti me palataan taas sinne kouluun mielenkiintoisin ihminen koko ravintolassa on sommelieri, niin hän voi siellä opettaa sitä kunnioittavaa kulttuuria, mitä hän oppii siellä viinitiloillakin ja sommelieriyhteisössä. Mutta koulutus on se, joka on, että miten nuoria kohdellaan ja miten työntekijöitä kohdellaan. Mutta sitten tuntuu taas haasteita saada ihmisiä myös menemään sinne koulutukseen, on se sitten kokkikoulutukseen tai tarjoilijan henkilökuntaan tai sommelieriksi. Miten me saadaan ihmisiä kiinnostumaan meidän alasta enemmän? No, sulla oli sellainen kysymys kuin brändääminen. niin se liittyy varmaan siihenkin aika vahvasti, että me pystytään me ihmisinä, jotka ollaan siellä töissä intohimoisesti ja jaksetaan vielä, niin tuoda itseämme enemmän esille ja näyttää niille nuorille, että sinne kouluun kannattaa mennä, että siellä on mielenkiintoisia asioita ja tällä alalla on mielenkiintoisia asioita, että ollaan liukumassa pois sieltä F-kirjaimista, jotka oli hyvin trendikkäitä yhdessä vaiheessa. Kyllä se meistä itsestämme lähtee opettajista ja ravintoloitsijoista, että miten me luodaan imagoa itsestämme. No, miten ravintoloitsija voisi tukea henkilökuntaansa tässä brändäyksessä ja siinä sommelierin työssä sitä ammattitaitoa ja motivaatio ylläpitää? No ne ravintoloitsijatkin voisi laittaa sinne kouluun. Se on ihan hyvä, että ne oppii HR vähän sen, niin että miten kohdellaan henkilökuntaa, niin se on monessa paikkaa hakusessa, etenkin pienemmissä yksityisvetoisissa, niin sitten taas liian isoissa, niin sinne unohdetaan se henkilökunta ja sinne jää osa vähän. Jos tulee yleisesti kysymyksiä, niin ihan vapaasti voi rohkeasti kysyä. 4. viini oli sit
punaviini Piemontesta Italiasta? Joo, tässä viinissä mua kiehtoo sen moniulotteisuus, kun tässä monasti myydään rypälelajikkeella viinejä, niin niiden toi aromimaailma ja paletti on aika tämmöinen selkeä, yksioikoinen, en tarkoita sitä niin kuin millään tavalla negatiivisesti, vaan siellä on niin kuin semmoinen tietty linja läpi koko viinin. Ja se on vähän vaativampi sitten sen ruoan ja viinin yhdistämisestä, mutta sitten kun meillä on viini, jossa on monta eri rypälelajiketta ja sitä lähtee tutkimaan, niin vaikka se nyt on Alkon sanastoa, niin sana notkea, eli siis se elää sitten sen ruoan kanssa ja se elää sen tilanteen mukaan ja voi toimia niin kuin monellekin erityyppiselle tuotteelle. Niin mä tykkään sekoitteista tosi paljon, että ne antaa niin kuin enemmän sitä tilaa työskennellä ja sitten ei tarvitse niitä rypäleitäkään niille asiakkaille aina luetella, vaan voi vaan sanoa, että sekoite monesta erilaisesta paikallisesta rypälelajikkeesta ja ne on tosi tyytyväisiä siihen. Niin sä luettelemaan tässä nyt Freisaa ja Pinot ja Alvarossa ja kaikkia muita klassisia punaisia. En. Se on mahtava sinfonia erilaisia raaka-aineita, jotka luo tämän kokonaisuuden ja tämän aromipaletin. Okay. Puhuttiin tuossa aiemmin, tai mainitsit sen, että padit oli jossain vaiheessa trendikkäitä, ehkä nyt taas tullut niin kuin QR-koodien kautta myöskin niin kuin omaa kännykkään se viinilista. Niin onko sä nähnyt muita tämmöisiä, sen voi ajatella myöskin vastuullisena valintana ehkä sen paperin tulostamisen lisäksi, niin onko sä nähnyt muita tämmöisiä niin kuin vastuullisuustrendejä viinilistassa, ja pitäisikö sitä jotenkin tuoda enemmän viinilistassa myöskin esille, että minkälaisia valintoja ravintola on vaikka tehnyt? Ehdottomasti me edetään sellaista aikaa nyt, että se vastuullisuus on niin kuin tosi tärkeä asia siinä ja tällä viinipuolella niin sitä on mahdollista toteuttaa tosi helposti valitsemalla erilaisia pakkauksia ja huolehtimalla sillä, että ne tuottajat niin todella on kiinnostuneita siitä ympäristöstä ja koska me kohtaamme niin paljon ihmisiä, niin se oikeastaan meidän vastuulla vakuuttaa se ihminen, että pienillä teoilla niin pystytään huolehtimaan siitä ympäristöstä ja alkaa välttämään niitä tuottajia, jotka niin sanotusti rikkoo meidän luontoa ja meidän elinympäristöä. Sanoit, mainitsit sanan pakkaus. Koetko sä, että muulla kuin lasipullolla voisi olla paikka ravintolassa? Ehdottomasti, ja nimenomaan ravintolasta lähtee se niin kuin opettaminen, että kaikki ei tarvitse olla siinä pullossa, vaan se voi olla ihan minkälaisessa muodossa. Mä muistan joskus, olisiko siitä 20 vuotta sitten, kun oli maailman Pontus Dahlström opetti, miten avataan kierrekorkki tyylikkäästi. Että, se pullon avaaja ei ole se ainoa tyylikäs tapa, vaan voidaan niin kuin luoda ihan uusia tapoja esitellä ja avata erilaisia pakkauksia. Mun tarvitsee sanoa, että niin kuin mitä epämääräisin pakkaus, niin sitä jännittävämmäksi niin asiakas kokee sen ja siitä saadaan paljon keskustelun aihetta ja taas voidaan luoda sitä semmoista turvallista ympäristöä ja luottamusta sen asiakkaan ja sommelierin välillä. Monesti jossain sunkin kanssa vedetty jotain caterin keikkoja ja useinhan tämmöisissä niin isoissa tilaisuuksissa on vaikka asiakas tuonut omat viinit ja on ollut just vaikka bag-boxia tai muuta ja me ollaan kaadettu ne sitten tai karahviin, että se on ollut hienompi siitä kaataa, mutta koetko sä, että ravintolassakin se voisi tuoda esille, että hei, tämä itse asiassa viini tulee pouchista tai tölkistä tai bag-boxista, että sitä voisi niin kuin tavallaan kertoa myöskin tarinaan, että minkä takia? Kyllä, joo, totta kai se pitää se alkuperäispakkaus niin kuin näkyä siinä. Se vaan, että tuollaisessa catering-tilaisuudessa se on helpompi sieltä karahvista kaataa, kun mennä sen boksin kanssa tai ottaa se pussi tänne kainalaan ja sitten vähän spritsailemaan lasiin. Mutta joo, kyllä se pitää niin kuin näyttää ja se voi jopa kirjoittaa sinne viinilistaan. Se on informaatiota, että tetrasta tai tölkistä. Tuleeko tässä vaiheessa yleisesti jotain kysymyksiä? On aihetta käsitelty tässä. Onko se sun työssä huomannut, kun nyt niin kuin sanotaan viimeisen vuosien aikana erityisesti on korostunut tämmöinen niin kuin luonnonmukaisuus ja erilaiset sertifikaatit, niin luottaako asiakas niihin? Onko sillä asiakkaalle oikeasti merkitystä sillä, vai onko se enemmän semmoinen sulle hyvä fiilis? Sertifikaatit on vähän tämmöinen kaksijakoinen juttu, että joskus niitä vaan laitetaan siihen merkiksi pulloon myynnin edistämiseksi ja ne ei välttämättä ole sitten
taustalta kuitenkaan luotettavia toki vähenee enemmän ja enemmän, ja sitten on tämä ikuisuuskysymys, että onko ne parempia viinejä. Mun mielestä ne on asioita, jotka niin pitäisi jättää sivumaalle ja puhua nimenomaan siitä, että kun joku tekee jotain tuotetta, joka on hyväksi ympäristölle, niin se on aina hyvä asia. Sertifikaateilla, ja että se näkyy siinä etiketissä, niin sillä on merkitys Alkon hyllyllä itsepalvelussa. Mutta muuten niin mehän kerrotaan siitä niin, että me olemme kiinnostuneet, meidän yritys on kiinnostunut ympäristöstä ja valitsee tuotteita. Ja me tiedetään ne tuottajat, jotka tekee sitä ja on tarkkoja sen suhteen, vaikka niillä ei ole sertifikaattia. Miten sitten suomalaisuus? Me ei toistaiseksi vielä olla viinin tuottajamaa, se ehkä vaihtuu 2025 vuonna, jos lakiesitys menee läpi, mutta miten niin kuin suomalaisten juomatuotteiden käyttö ravintolassa? Pitäisikö suomalaisten ravintoloiden entistä enemmän hyödyntää meidän kotimaan tuotteita, on se sitten ruokaa tai juomaa? Mikä sun näkemys on? No onhan meillä Suomessa tämä raaka-aineen kirjo ja laatu niin, ihan mieletön ja ammattilaisia, jotka käsittelee näitä raaka-aineita on todella paljon. Tämä on ihan mieletöntä ja mun tarvii sanoa, että niin kuin Konikin ja Calvadosin sääli, joo, mutta kyllä mä mieluummin valitsen sen suomalaisen tuotteen sitten niin näistä tuotteista sinne valikoimaan. Seessähän meillä ei ollut muuta kuin suomalaisia viinoja, siellä ei ollut yhtä ensimmäistäkään niin, ulkomaalaista tuotetta. Ja sitten tämä höpötys suomalaisista viineistä, marjaviineistä, niin niitähän ei saa laittaa viinien kanssa rinnaamaan. Se on ihan oma tuotteensa ja sillä on ihan oma paikkansa tietyssä kohtaa menyä. Ja nämä paranee koko ajan. Et sieltä löytyy hyviä tuotteita ja mielestäni meidän pitää olla ylpeitä siitä, mitä suomalaiset tekee, sitä käsityötä, mitä ne tekee. Ja tuoda se esille niin kuin sen tuotteen kautta. Siinäkin on opettamisen paikka noille kuluttajille. Mutta olen nähnyt, että esimerkiksi nuoret, mä olen nyt kaatanut osittain suomalaista viiniä kahdella festarilla ja monet oli silleen, että joo hei, tässä on Suomi juttu, me otetaan tätä. Eikä ollut sitä asennetta, ai suomalainen viini. Ajat muuttuu, niin se kehittyy. Sä matkustat paljon ja olet kulinaristi ja tykkäät käydä ravintoloissa, Suomi tai ulkomaat, niin onko jotain niin kuin asioita, mitä sä näet, että ai vitsi me tehdään toi Suomessa hyvin, tai sitten, että olisipa meillä Suomessa jo tätä niin kuin molempiin suuntiin? Joo, toi oli tosi vaikea kysymys. Mä oikein katsoa, mitä mä mietin siihen. Kyllähän me Suomessa tehdään paljon asioita hyvin ja tämä puhtaus ja tämä laatu ja sen valvonta, niin ne on kyllä niin kuin hyviä asioita ja se, että me voidaan olla varmoja niin kuin siitä, mitä me ostetaan ja myydään pääasiassa, niin, se on niin kuin hyvä asia. Et en mä oikeastaan niin kuin tiedä muuta kuin ne hyvät tuotteet, mitä tuoda sieltä ulkomaalta sitten viineistä. Että kyllä me ollaan onnistuttu, paitsi se koulutus. Se on vähän sellainen. Onko sulla muita ratkaisuja koulutukseen kuin tuleva kirja? Se on vasta tämmöinen pieni asia. Mä odotan, että kouluun niin tulee nuoria uusia opettajia ja ne tuo sitten sinne sen uuden energian ja näkee sen tarpeen, mitä kentällä on, että miten opettaa niitä. Että mä luotan nuorisoon. No nyt kun 40 vuotta tekee alaa, niin ja sitten sä menet ravintolaan nauttimaan, niin pystyykö sä päästään irti? Se on tosi vaikeaa välillä, että näkee, että toisella on kiire, niin tekee mieli mennä sinne auttamaan. Keittiön kello soi. Niin. Joo, niin mä oon heti siinä, että joku lähtee pois, niin mä huudan kiitoksia näkemiin sieltä pöydästä. Ja sitten onhan se, että kyllä se silmä niin kuin hakeutuu koko ajan siihen henkilökuntaan, että miten ne tekee ja miten ne voi. Mutta yritän olla puuttumatta kuitenkin heidän työhönsä. Uskallatko sä nykyään ottaa viinipaketteja vai pelkääkö se tulee 7 Rieslingiä peräkkäin? Kyllä mä sen, se vähän riippuu millä fiiliksellä on, että mä rakastan juoda yhtä viiniä läpi aterian, että mä näen sen ruoan kirjon kokonaisuutena ja sitten näen sen, miten se yksi viini elää, opin siinä samalla itse. Mä myös tykkään ottaa viinipakettia ja mä haluan nähdä, mitä muut tekee ja oppia siitä. Käyn kuuntelemassa muiden viiniluentojakin ihan vaan, että mä haluan nähdä, miten muut ihmiset näkee nämä asiat, koska kun sä aina vaan teet sitä omaa juttua, niin susta tulee sokea ja tylsä.
niin pakko hakea sitten inspiraatiota niin muualta. Onko jotain Suomessa tai maailmalla, ketä sä seuraat tai ketä sä arvostat? Sä oot aikaisemmalla uralla ainakin puhunut muutamasta nimestä joskus kerran. Mulla on varmaan miljoona erilaista ravintolaa ja sommelieriä, ketä mä seuraan ja on ihan tohkeissani kaikesta, mitä ne postaa. Seuraan sinuakin. Pekka Koiranen on siis mun esikuva. Se on silloin kun mä tulin tähän hommaan, se eleettömyys, millä hän tekee sitä työtä ja se tietotaito, mikä siellä päässä on, on ihan mieletön. Hän on ollut mulle sellainen esikuva ja mentori. Onhan niitä sitten, Jancis Robinson on yksi semmoinen, joka on ollut niin kuin mulle, mitä mä oon seurannut tosi vahvasti, että miten niin kuin, silloin kun mä aloitin miesvoittoisella alalla, niin naisena voi pärjätä niin hyvin ja olla niin vahva mielipiteissään. Ja nykyään ei tarvitse enää mennä Richardin kadun kirjastoon välttämättä lukemaan niitä kirjoja, vaan voi mennä myöskin nettiin ja googletella siellä. Ihan tämmöinen konkreettinen kysymys, kun ollaan erään maahantuojan teistin tapahtumassa, niin miten kun sä tuut tämmöisiin tilaisuuksiin, niin tämähän on sulle työntekoa, jos sä tuut tänne maistamaan viinejä, niin miten sä valmistaudut ja miten sä tuut sinne paikan päälle, mitä sä niin lähdet hakemaan siltä päivältä? No silloin aktiivisesti kun töitä tein, niin mä katson aina sen, että mitä siellä on tarjolla ja mitkä on ne tuotteet, jotka mua kiinnostaa otin ne aina ensimmäiseksi. Ja halusin nähdä uudet vuosikerrat ja mielenkiintoiset tuotteet. Sen jälkeen sitten niin ihan vapaasti niin kaikki viinit järjestyksessä läpi. Mä en ota sillä lailla, että ensin champagnet, ensin sitten valkkarit, sitten punaviinit, vaan kaikkea sekaisin vuorotellen koko ajan, koska se suu menee niin sanotusti mykäksi, kun se saa koko ajan samanlaista tuotetta ja ne rupeaa sulautumaan toisiinsa ne. Niin kuin tuossa äsken, niin monta nebbioloa otettiin peräkkäin, niin ne viimeiset alkaa olemaan sillä, että ne ei enää niin herätä sitä. Niin pari valkkaria sinne väliin ja joku muu punkku sinne ja sitten taas palata sinne niihin tuotteisiin, niin se pysyy niin eläväisempänä se suu ja se aivon reagointi on niin kuin paljon, saa niin sanotusti kiusauksia koko ajan, että sitä kiusataan. Ja kirjoitatko kaikista muistiinpanot vai? Ennen kirjoitin kyllä kaikista. Joo, nyt on vähän fuskannut kyllä. Ja mulla oli semmoinen tämmöinen patteri pieniä muistikirjoja kirjahyllyssä, mitä on vuosien varren niitä kerännyt ja niihin on hirveän vaikea palata. Et nyt on ihanaa, kun on sitten tämmöisiä. Ja sitten kun näihin voi puhua, ei tarvitse niinku edes kirjoittaa niinku kaikkea, niin saa muistiinpanot hyvin järjestykseen ja löytää hakusanoilla, ei tarvitse selata sivuja. Kauan vaikea puhua, kun viiniä suussa. No se syljetään pois sieltä, niin sitten voi sanoa pari sanin. No onko tälle päivälle, toki sä oot täällä vähän niin kuin puhujan roolissa ja työntekijän roolissa, mutta oliko jotain sellaisia tärppejä, mitä sä mietit tuolla, että mitä ehdottomasti haluat mennä maistamaan? No, mä olin niin hermostunut tästä tilaisuudesta, että mä keskityn nyt ihan vaan näihin tuotteisiin. Ne oli niin tärkeitä, että mä ajattelin, että mä en maista yhtään mitään tuota, ehkä sitten loppuvaiheessa niin kokeilen. Kyllä meidän kanssa voi ihan rennosti olla. Otetaan tähän loppuun vielä tämmöinen extempore haaste sulle. Siinä on nyt 4 valitsemaasi viiniä, niin mitä tarjoaisit näiden viinien kanssa? No tähän kuohuviinille niin tietysti tulee amuse ja mieluummin sellainen rapea sellainen ja niin siinä voisi olla jotain lintumousseja, ehkä pari pikkelöityä tyrniä siihen ja sitten vähän mustapippuria, niin saadaan ne lähemmäksi toisiaan ja herättämään oikein sen hedelmän tuolta kuohuviinistä ja oikein saadaan yllytettyä sitä nälkää sitten eteenpäin. Koetko muuten välikysymyksenä, että kuohuviiniä liian usein meiltään vaan aperitiivina? Tykkääkö nauttia kuohuviiniä läpi aterian tai kaataa sitä vaikka pääruoalle? No, meillä oli viikonloppuna rosé champagne niin jälkiruualla. Niin kyllä se voi olla siellä välissäkin. Mutta hirveän useasti niin aloitetaan aina se kuohuviinellä sen
mä rakastan kyllä koktailejakin, niidenkin on tosi kiva aloittaa. Ja sitten kun mennään ekalle ruoalle, niin voi olla sitten se kuohuva tuote. Joo, ei se on vähän niin kuin rosé. Se on jämähtänyt ehkä vähän sinne omalle paikalle, mutta omilla valinnoilla niin voi sitä siirtää sitten sinne. Tämä portugalinen ja tätä rypälälajikkeet, mä en yritä lausua alkuperäislajike, sillä oli kyllä toinen helpompikin nimi, mutta todella aromaattinen ja siis suun tuntumalta niin todella tämmöinen niin kuin raskas ja öljyinen ja täyttää suun ihan kauttaaltaan kaikki graavatut kalat. Vähän jonkun vihreällä yrtillä niin tommonen kylmäveluteen-tyyppinen niin kastike sen kanssa niin menisi tosi mukavasti ja nimenomaan kylmän kalan kanssa. Jos lämpimän kalan kanssa niin antaa sen lämmitä vähän enemmän ja sitten näihin ehkä punaisiin rasvasimpiin kaloihin niin kana ihan täydellinen tuote niin kanasta valmistettuihin ruokiin. Ei niinkään grillattuihin kuin kepeästi paahdettuna mieluummin. Rosé, carpaccio tatista tai vaikka naudasta, punaisesta lihasta ja vähän siihen jotain pikkelöityä pintaan, niin olisi aika kiva ja miellyttävä vaihtoehto. Sitten tähän moniulotteiseen, niin mulle tulee heti ensimmäiseksi mieleen ylikypsää patasorsaa esimerkiksi, niin vähän puolukoita sinne mukaan, rosmariininoksia tai kynteliä, niin saadaan aika kiva kombo aikaiseksi. Siinä tuli aika selkeä tykin suusta. 4 suositusta. Ja. Tuollaisena superammattilaisena, niin mikä ohje Noora sinulla olisi antaa alalle tuleville työntekijöille tai miksei konkareillekin, kun lähdetään kertomaan viinejä, viinipaketeissa tai juotavapaketeissa viinejä ja puhuttiin tästä, että sä tykkää kertoa perusfaktoja, kun lähdetään sinne tarinallisuuteen, niin mitä sä lähdet hakemaan siitä, mitkä ne on se sun, kun sä luet siitä viinistä, niin miten sä muodostat sun tarinasi? Eli sille asiakkaalle, kun mä lähden kertomaan siitä viinistä. Kun sä luet sitä viiniä, niin mitä sä yleensä poimit sieltä? No sen tarinan, sen ympäristön, joka on tehnyt sen luonteen. Eli ollaan korkealla vuoristossa ja saadaan raikkautta siihen ja lajike, joka tuo siihen esimerkiksi vaikka lakritsaisuutta tai fenkolia muistuttavia aromeita. Mulla on ollut tilanteita, missä mä oon puhunut, että mansikkaisia aromeita ja asiakas sanoo mulle, että mulla on mansikka-allergiaa, että mä en voi ottaa tätä viiniä, niin tarvii olla hyvin sellainen niin kuin asiakaslähtöinen niin kuin se puhuminen sieltä. Ja sitten kun sä puhut, niin sitten sä huomaat, että mitä enemmän hän haluaa niin kuin kuulla. Kun mä lähden esittelemään sitä pakettia, niin se lähtee ensin sieltä viinin luonteesta, että tähän tulee sellainen ja sellainen. Sitten yleensä vähän pysähdyn. Okei, se katsoo mua vielä ihan sillai, joo, no tää tulee Ranskasta ja niin on sen ja sen niminen. Että sit jos pudottelee liikaa vieraskielisiä sanoja, niin sitten se katse rupeaa sillai niin kuin laskeutuu sieltä. Et ne ei niin kuin vaan jaksa ottaa sisälle niitä asioita. Ja sitten on ne asiakkaat, jotka haluaa ne nimet. Mitä sulla on tossa? Ja sitten päättää ottaa se paketin tai ei. Kiitos. Lähdetään nyt tämä pari. Totta kai. Sitten kun sä sanoit, että juot yleensä tykkäät myös syödä ravintolassa ruoan, niin miten sä tavallaan valitset, tietenkin se riippuu tosi paljon varmaan ruoasta, katsotko sä tuottaja, vuosikertaa vai onko sulla joku oma tietty rypäle tai viini, mitä sä yleensä sä löydät, jos ei ole. Se on se listan mielenkiintoisin viini. Okay. Se lähtee siitä, mä bongaan sen sieltä, että jes, aika makea juttu. Joko en ole ikinä maistanut tai sitten ajatellut, että mä haluan nimenomaan joskus tuota juoda tai sitten se on vaan se mun lemppari. Pinon. Kolmas kysymys oli sitten, että mikä on ollut sellainen haastavin ehkä yhdistelmä tai joku kompo, mitä sä oot joutunut hirveästi miettimään, minkä viinin sä oot ehkä tolleen, onko se
Joku sellainen, joka on joutunut laittaa, onko sinulla mielikuvaa, että joku sille, mikä laittaa puhille sen nyt makumaailmoiden yhdistelmän kanssa ja miten se selvisi probleemasta? Kylmä on yleensä sellainen asia lautasella, joka aiheuttaa haastetta. Ja sehän tulee aika usein jälkiruuassa, mutta saattaa olla alkuruuassakin, että siellä on joku niin kylmä elementti, joka jäähdyttää sun suun niin totaalisesti, että viinistä ei maistu yhtään mitään. Ja silloin kuplat yleensä auttaa. Mä oon tässä monta vuotta kaatanut jälkiruuille pelkkää kuplaa sen takia, kun oli näin jäädykkeet, sorbetit ja erilaiset jäätelöt oli muodikkaita. Sitten tuli tämä pakojetti, joka niin pehmensi sitten vähän sen näitä ja päästiin vähän monipuolisimpiin valintoihin sitten. Se ei ollut enää niin kylmä, mutta se 18-asteinen kimpale kun tulee siihen, niin se peittää aika lailla. Ja se, minkä se tekee, niin esimerkiksi jos siinä on rasvaa myöskin siinä annoksessa, niin se rasva kolahtaa tuonne kitalakeen sen kylmyyden johdosta ja sitten et sä enää maista yhtään mitään, vaan kaikki vaan niin kuin valuu läpi. Se on ollut ehkä se haastavin. Kiitos. Kiitos kysymyksistä. Hei, aika on tullut täyteen, niin olipas ihanaa. Kiitos paljon Kristiina ja kiitos paljon yleisölle mahtavasta kokouksesta.